No niin, tässä mulla nytten on kaali, joka on ollut pakasteessa. Ja ennen kuin mä laitoin sen pakasteeseen, niin mä koversin kannan pois. Ja tämä oli mulla viikon pakasteessa, mutta ainakin vaatii 3 päivää, 3 vuorokautta, että se jäätys kunnolla tuolta sisältä asti, tai ainakin 2, mutta tää oli mulla viikon. Ja eilen illalla otin tämän sitten sulamaan, ja tää on sulanut nyt sitten niin 10-12 tuntia. Niin nämä lähtee näin hyvin nyt pois nämä lehdet, taikka nämä kaalin lehdet lähtee näin hyvin irti, eikä tarvitse polttaa käsiä. Näin hyvin irtoaa nämä kaalilehdet. On kätevä. Otetaan ensin nämä irti ja sitten mä vähän ohennan tätä paksua kohtaa tästä. Kylläpä lähtee kätevästi irti. Helppoa kuin mikä. Iso kaali. Vieläkin on näin isoja nämä kaalin lehdet. Tämän lopun mä silppuan, eli tämän sydänkaalin, niin mä silppuan ja laitan sen täytteeseen. Tätä on vielä tuo yksi. Tämä loppu silputaan ja laitetaan sinne jauhelihan sekaan. Ja kun täällä on tämä paksu ruoto, niin sitä ohennetaan. Mulla on tämmönen veitsi, niin mä tällä pikkusen ohennan. Näin. Ja tehdään kaikille sama. Näissä pienimmissä nyt ei hirveä. Kyllä siellä on aika paksu. Tulee helppo kääriä sitten se. Näin mä teen sitten kaikille. Näin. Sinne meni viimeinen. Ja tässä tämä keräkaali oli todella iso kaali. Se painoi 2 kiloa 240 grammaa. Tässä nyt on nämä. Ja sitten aletaan kuulota vielä ton sipulin ja laitetaan se sipuli sitten vielä täytteeseen.
Tässä mulla on 1,5 desiä, 2 desiä, 1,5 desiä vähän reilu oli puuroriisiä ja 8 desiä vettä. Taisin lisätä sitä vielä loppuvaiheessa. Ja 1 lihaliemikuutio. Ja tämä keitin jo eilen, eli tää on nyt jäähtynyt. Niin tämä koko massa lisätään myös tänne jauhelihajoukkoon. Paljon oli kaalilehtiäkin, niin paljon pitää olla täytettäkin. Ja jos jää täytettä, niin sitten tehdään lopuista kaalipyörykeitä. Kaalijauhelihapyörykeitä. Noin. Sitten lisätään vielä sipulit sinne. No niin, täällä on nyt sitten se sydänkaali. En laittanut ihan kaikkea ja mä puristin, silppusin sen ja mä puristin nestettä pois. Siitä lähti aika paljon nestettä, totta kai kun se on pakaste. Ja sitten mä lisäsin tänne 1 kananmunan vielä, eli tässä on 3 kananmunaa nyt. Ja nyt tässä on sitten tämä kuullotettu valkosipuli ja normisipuli. Laitetaan vielä tänne. Ja sitten ihan käsin vaivataan yhteen. Ja lihaa mulla oli tässä 700 grammaa nautasikajauhelihaa. Kolme kananmunaa ja siirappia. Mä taidan vähän sen töräyttää tähän siirappia vielä. Ja pyyhkästä sitten toi pullo vielä puhtaaksi. Siirappi tekee hyvän maun. Minä tykkään. Noin. Nyt sitten ruvetaan täyttämään. Täyte on valmis. Laitetaan käsineet käteen. Otetaan täältä kaali. Tää leikattu pinta työlautaa vasten. Ja täällä on täytettä. Pistetään reilusti täytettä. Ja kierretään rullalle. Kolme, jos mahtuisi aina noin päin. Mä taidan ottaa ruokalusikan, se on helpompi. Nimittäin mä oon ennenkin laittanut aina 2-3 ruokalusikallista, niin se on hyvä määrä tähän. Eli siinä laitetaan rullalle, sitten täältä reunat kiinni ja kierretään rullalle. Ja saumapuoli lautaa vasten. Ja saa puristaa tällainen tiukasti tänne yhteen. On kyllä helppo. Kätevästi kyllä irtos nämä kaalilehdet, kun muistaa ennen pakka-asteeseen laittamista ottaa se kanta kovertaa pois, niin
niin lähtee irtoamaan sitten nopeasti sieltä. Hyvä, kun aloitin sieltä, että nämä isommat kaalilehdet oli tuossa päällimmäisenä, niin olen saanut laittaa kunnolla täytettä tänne sisälle, niin ei jää kyllä paljon täytettä. Mahtuiskohan sitä, jos pikkusen tiivistäisi vielä. Tuonne menee vielä 2. Ei tarvitsekaan kuin yhdelle. Ja tuo ei haittaa, jos näitä jää käyttämättä. Se oli niin edullista. Toi 2 kiloa 202, mitä se oli, 2,40 oli toi kaali, niin se maksoi yhteensä euro. Tasa euro. Että oli aika halpa. Siksi mä ostinkin silloin sen. Pistin pakasteeseen. Ajattelin, että teenpä siitä sitten kaalikäärylettä. Mä vähän sitten otan takaisinpäin noita. Näin. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 16 käärylettä. Tuli isoja kääryleitä. Ja kaikki täyte meni. Helppo juttu. Ja sitten laitetaan uuniin. Uuni on nyt, ei ole ihan vielä valmis. Laitoin sen tuossa päälle, kun rupesin kiertelemään kääryleitä. No niin, sitten vielä höylätään päälle voita. Otan tästä juustohöylällä voinokareita. Ja vielä siihen tulee sitten siirappia, mutta tästä tulee nimenomaan se liemi, millä valellaan sitten paistoaikana näitä kaalikääryleitä. Vielä tuon. Noin. Ja sitten laitetaan vielä siirappia. Ja kaalikääryleet on valmiina uuniin. Uuni on 200 asteessa toiseksi alimmaiselle tasolle. Voisi olla 225kin. Niin annetaan olla 45 minuuttia. Sen jälkeen laitetaan alimmaiselle tasolle, pienennetään uunin lämpö 160 ja sit saa olla siellä 1,5–2 tuntia. Ja välillä valellaan kaalikääryleitä. Nam.
No niin, nyt tämä on ollut 225 asteessa, niin oli reilu puoli tuntia ja näin sai. Se oli siinä toiseksi alimmaisella tasolla, niin sai päältä väriä ja nyt vähän valellaan tällä nesteellä. Mitä tänne on tullut tänne vuokaan. Kaalista, lihasta, siirapista, voista. Näin. Ja nyt mä pienennän tämän uunin 160 asteeseen. Ja laitan tonne ihan alimmaiselle tasolle nyt. Niin saa vielä siellä hautua siis. Mä tykkään, että se pitää olla oikein kunnolla hautunut tää kaali. Se on niin hyvää sitten. Ja jos on leiviuuni, niin leiviuunissahan nämä kannattaisi sitten paistaa. Mutta minulla ei semmoista ole, mutta tyttärellä on. No, eiköhän se riitä. Nyt mä laitan se takaisin uuniin. Laskin tuon uunin lämmön 160, niin kyllä siinä se itsestään laskee tuo lämpö ja pistetään tuonne uunin alatasolle. No niin. Nyt on ollut 2,5 tuntia uunissa tämä ja mä laitoin viimeisen puolen tunnin tai 45 minuutin aikana niin folion päälle. Ja nyt on hyvän näköistä. Ai että. Valelin tosiaan 3 kertaa paistumisen aikana niin näitä kaalikääryleitä. Ja nyt on hyviä. Nyt saa vetäytyä. Täällä folion alla saa vetäytyä. 2,5 tuntia oli. Puoli tuntia 225. 2 tuntia oli 160 asteessa. Ja lopuksi oli tuo folio päällä viimeisen 45 minuutin ajan. Nyt saa vetäytyä. Tästä tuli todella hyvää. Helppoa, kun pakastaa tuon kaalin. Mäpäs kerron tässä nyt niin plussat. Eli erittäin helppoa ja nopea tehdä. Tässä ei tarvitse polttaa näppejä, sormeja. Lapsetkin voi osallistua keittiössä tähän kaalikääryleiden tekoon. Kannattaa tehdä isoja, niin menee yhdellä paistolla. Miinukset sitten, että kun tämä on pakastettu tämä kaali, niin minä en ainakaan enää niitä pakasta uudelleen. Kommentoikaa, jos te teette niin. Aiemmin olen tehnyt aina ison satsin pieniä ja pakastin osan niistä. Ihan siis kun paistoin ne uunissa tai jopa niin, että paistamatta laitoin vuokissa pakkaseen ja paistoin myöhemmin. Nyt teen tarkoituksella isoja. Eli mä sain tästä 16 isoa käärylettä ja sitten toi aiempi ohje, mitä multa löytyy, mä linkitän sen tähän, niin mä oon tehnyt 30 kappaletta niitä pienempiä. Hei, leukuta jos tykkäsit videosta. Kommentoi ihmeessä, ootko tehnyt näin ja aiotko tehdä. Ja hypettääkin saa. Eli siellä on semmonenkin kohta siinä kommenttikentän vieressä, että voi hypettää, niin resepti leviää
suuremmalle katsojakunnalle. Kiitos kun olit taas mukana. Palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!